Sama. Ota harjoitella. Ota vaan, sulla on vielä se, kato se. Sama. Joo joo. Siitä puntataan ylös. Kama. No joo. Vähän erikoinen muuvi. Vittu. Se kantti on. Ja sit siellä, jossakin siellä oli jotakin mankattujakin otteita, mutta... Mistä sä tappanut? Siitä avaat ylös. Mä laittin jalkoja johonkin. Mä laitan varmaan oikean jalan siihen krimpille, missä oli äsken käsi. Ja sitten siellä oli jossakin oli niitä. Haluatko tulla tuolta? No. Juu. Jep.